Moikka ja tervetuloa seuraamaan OP-sijoittamisen joulukalenteria ja tänään ollaan luukussa numero 3 ja meillä on vieraana Antti Saari. Moi. Moi moi. Hei Antti, pakko kysyä alkuun, mikä on sun joulupöydän lempiherkku? No sanotaan näin, että mä oon sen verran perinteinen, että kyllä se niin kuin joulupöydän kruunaa edelleen ihan perinteinen kinkku, mutta loppuviimein ehkä eniten tulee syötyä niitä kaloja eri muodoissaan, mutta jos yksi pitäisi valita, niin kyllä se olisi kinkku. Kyllä. Hei, muuten ruoasta puheen ollen, mennään meidän keittokirjaan ja sijoittamisen resepteihin, niin minkä reseptin sä haluaisit tuoda tänne meille? No mä sanoisin kyllä, että oman niin kun, sijoitusuniversumin tai laajemman universumin mahdollistamiseksi ja ajan säästämiseksi kannattaa hyödyntää asiantuntijoiden tuottamia materiaaleja. Itsekin teen niin, eli jos mä kiinnostun jostain yhtiöstä, jossa itse en ole asiantuntija tai seuraa sitä sektoria, niin ensimmäiseksi mä hankin itselleni analyysin, katson, että miten yhtiö on arvostettu, minkälaista taloudellista kehitystä sille voi olettaa, ja sitten myöskin sitä, että mitkä on ne tärkeimmät ajurit siinä liiketoiminnassa. Ja sitten siinä voi peilata ihan, että uskonko mä esimerkiksi niihin ajureihin, jotka siihen on nostettu, mitkä on yhtiölle tärkeät. Tai sitten voi myöskin miettiä riskiprofiilia. Et välillä voi vaikka tulla siihen johtopäätökseen, että tässä on paljon potentiaalia, mutta tämä on esimerkiksi mun salkkuun liian riskinen vaihtoehto. Eli tässä pääsee aika pitkälle jo niin kuin ennakkovalmisteluissa. Jokainen totta kai sitten miettii sen päätöksen itse, mutta tämä helpottaa, nopeuttaa sitä työtä tosi paljon. Ja näinhän myöskin niin kuin ammattilaiset ja salkunhoitajat toimii, että kaikkea kannata tehdä itse. Ja OP:llahan on ollut jo pitkään laaja kotimainen analyysi velotuksetta tarjolla omistaja-asiakkaille. Ja nyt myöskin meillä on sitten uutena juttuna niin 100 suurta ulkomaista yhtiötä, joista tarjoamme suomenkielisen analyysin velotuksetta. Eli tässä pääsee aika hyvin niin kuin aloittamaan sitä perkaamista, jos kiinnostuu vaikka jostain isosta jätistä, kuten BMW:stä tai Microsoftista tai Applesta tai meidän kaikkien tuntemista yhtiöistä. Kyllä. Ja Joonahan puhukin tuossa kakkosluukussa, että kannattaa hajauttaa maantieteellisesti, niin tässä on kyllä aivan loistava apu siihen. Kyllä, ehdottomasti. Just näin. Hei, erittäin hyvä lisä tänne meidän keittokirjaan. Kiitos Antti tosi paljon tästä. Kiitos. Ja palaillaan me taas huomenna lisää resepteiden pariin.